Se mitä tänään tarkoitus itse asiassa on kuvata, niin tällä rintavaljalla vähän pyörälenkkiä. Ja sillä tavalla, että kun mulla on kännykässä on Garminilla on semmoinen ladattuna semmoinen ohjelma, millä mä pystyn ohjaamaan tätä GoProta, niin tätä olisi tarkoitus tänään testailla. Tää itse asiassa maksoi 599, että tähän sai sen sovelluksen niin kuin näkyy, niin siinä on nyt asetukset 4K ja 30 freimiä tässä kamerassa. Mä saan sen päälle. Tässä on play-näppäin, niin nyt kun painan tosta noin, niin se kuvaa. Eli tämä lähti nyt kuvaamaan. Ja tämmöistä vähän tässä testailen ekaa kertaa tällä näin ja katsotaan minkälaista materiaalia pyörälenkistä saa ja onko tästä mitään hyötyä, että ranteessa on tää käytännössä mahdollisuus laittaa päälle ja pois. Kun tässä on kyllä nappi ihan tässäkin, että ei se kovin kaukana ole. Joo, nyt ollaan jo ulkona. Tuossa ohjaustangossa on kiinni tuossa eikä ranteessa kamera. Kamera on ylös alasin tässä rintavaljassa, että ajoasento on vähän kuitenkin kyyrympi, niin toi horisontti olisi sille suht ok. Nyt on wide kuvakulma, pikkasen laajempi. Lähdetään tätä vähän polkemaan ja kuvataan tässä hetken aikaa. Asfaltointihommia täällä Huhtasuolla, mutta onneksi on tien puolella, ettei ole pyörätietä, mitä tällä kertaa asfaltoitaisi. Nyt on vähän maisemampaa. Siellä leikataan heinää. Lähestytään mikäs tää on, Leppäveden risteystä. Vauhti rauhallista 26 km tunnissa. Keskivauhti kyke vaan 105. Mennään maltilla, kun eilen oli reippaampi vauhtikestävyyttä harjulla, niin palautellaan tänään ihan reilusti sitten. Puoli tuntia kohta ajettu.
lenkki tehty. Semmonen 40 kilsaa tuli. Tätä testailin ekaa kertaa vähän eri asennoissa. Oli lineaari, eli ettei vääristä, eli wide, vähän leveämmällä kokeilin. Tosiaan tää puhelin, tää kellon tää sovellus, tästä sen sai tosiaan päälle ja pois. Ja nyt tiedä, oliko hirveen kovassa käytössä, kun täällä on kuitenkin nappi tässä näin. Saa päälle ja pois. Tuolta tänne, että sai sen ladattua kellolle, niin piti 5 € siitäkin maksaa. Ehkä nyt on joillekin hyödyllinen, varsinkin joku etäisyys tai joku on vähän pidempi. Joo, tänään olisi ollut Leppälahti Tempo, en mennyt sinne. Iski vähän jännitys, että ei kulje, eikä ole kisapyörä, aika jo pyörä. Ja en halunnut huonoa tulosta, en mennyt sen takia Leppälahti Tempoon tänä vuonna. Ensi vuonna sitten uudestaan. Pitää mennä katsoa tuloksia netistä ja vaikka tähän laittaa sitten linkki. Uuden videon tekoon taas ja morjesta.